Киннермен вахнин Эляй Иван Алексеевич Ершов, пиди вози пейвен, колманден ну тосту пейвен ну кюльму куду, хай тяйте, хюкса кюммен вуотту. Karjalainen Ivan Ershov on asunut Kinnärmäellä syntymästä lähtien. Hän toimi maatalousalalla ja on saanut maatalousalan veteraanin arvonimen. Ershov teki töitä Vieljärven sovhoosissa yli 35 vuotta ja kasvatti 3 lasta. Ershov tunnetaan hyvin kylässä ja kunnioitetaan häntä. Hän on monen vuoden aikana hoitanut paikallista tsasounaa, jossa sijaitsi joskus ihmeitä tekevä Kinnärmäen Jumalan äidin ikoni. Muut dobra da tsohradin va hyi milloin da rava nigo nada da milloin nada da tsohradin mu no ladno pojali muzei tsohradin lo sta khorosho to dela to muzei ja. Kuvausryhmämme on osallistunut Monestikylän Prasnikkaan, jossa Ivan Ershov on ollut aina mukana. Toimituksemme puolesta toivotamme Ivan Alekseevicille lujaa terveyttä.